Tästä on tullut oikein mun bravuri-iltapala, että kauraryynejä, siijasiemeniä ja vähän 95 suklaata, semmonen 1 pala, 2 palaa maksimissaan. Sokeritonta marjakeittoa ja tänne pläräyttää kaikki. Sitten mä joskus panon vielä kasselpähkinöitäkin tähän vähän, niin pistää sekoittain nää sörsselit hyvin ja yöksi pistää jääkaappiin. Niin aamulla on kunnon puuro, terveyspommi. Ja voi panna ananastakin tonne, jos haluaa. Mä joskus pannut ananastakin pistänyt ja ihan oman maun mukaan. Vähän raajuustoakin laiton nyt tonne sekaan. Että sittenpähän tietää, että huomenna on reenipäivä, niin pistin vähän proteiinijauhettakin sinne, kun on vähän vaniljamakusta, niin tulee hyvän näköinen. Hyvän makuneinin näköinen, mutta hyvän makune sörsseli, niin aamulla kiva vetästä sitten reenin jälkeen lärviin. Semmonen iltapala. Niin unohtu mainita, että tämmöistä extra neitsyt oliviöljyykin pistää minun ruokalusikallisen verran, niin toikin tekee hyvää.